Niin, arvoisat kansanedustajat, hyvä yleisö, kiitos meidän puolesta, että olet tullut paikalle seuraamaan. Mun nimi on Harri Laurikka, mä oon Bioenergia ry:n toimitusjohtaja ja lähetän bioenergiatoimialan terveisiä. Niin kuin äsken kuultiin, niin meillä on vielä fossiilista energiaa Suomessa käytössä noin kolmasosa meidän käyttämästä energiasta. Uusiutuva energia on suurin piirtein saman verran, pikkusen vähemmän, ja siitä yli 80% tällä hetkellä on bioenergiaa. Se on merkittävä energiantuotantomuoto myös Euroopassa, ja meidän viesti on se, että nyt jos katsotaan lähitulevaisuuteen, niin bioenergian osuus uusiutuvasta energiasta tulee pienenemään, mutta sen määrä ja sen kysyntä tulee kasvaan energiajärjestelmässä. Bioenergiaa tarvitaan erityisesti lämmöntuotannossa ja puuenergia tulee lämmöntuotannossa kasvaan. Tämä johtuu siitä, että meillä on just tehty päätös kivihiilen kieltämisestä. Se on merkittävä polttoaine kaukolämpöjärjestelmässä. Viime vuonna 20% kaukolämmöstä tehtiin kivihiilelle. Sen lisäksi meidän arvion mukaan me edustetaan myös turvetta Suomessa. Turpeen käyttö tulee puolittumaan 2030 mennessä. Ja tämä tulee lisään sitten myös muiden energialähteiden kysyntää. Eli tämä on se näkymä, mihin me ollaan menossa. Ja puuenergia tulee olemaan yksi merkittävä keino vastata tähän haasteeseen. Ei ainoa, mutta merkittävä keino. Ja tälle kasvulle on edelleen tilaa bioenergialle. Eli tässä kuvassa nähdään vuoden 2017 puuenergian käyttötaso. Ja sitten meillä helmikuun lopussa valmistui tämmöinen valtioneuvoston rahoittama MALULU-tutkimushanke, jossa tehtiin maankäyttösektorin ja metsien käytön skenaarioita vuoteen 2050 mennessä. Jos lyhyesti sanotaan näistä skenaarioista, niin näyttää, että verrattuna siihen, mitä 2016 arvioitiin, niin Suomen metsät näissä skenaarioissa kasvaa paremmin. Ja tästä syystä myös hiilinielu kehittyy paremmin kuin 2016 arvioitiin. Ja jos katsoo sitten näitä eri puunkäyttömuotoja, niin siellä energiapuun määrä tulee kasvamaan. Ja me tarvitaan tätä tosiaan korvaan näitä fossiilisia polttoaineita. No mistä tätä puuenergiaa saadaan? Meillä suomalainen bioenergia perustuu sivuvirtoihin, metsäteollisuuden sivuvirtoihin ja metsätalouden sivuvirtoihin. Ja yksi semmoinen varsin ilmeinen kohde on se, että meillä on tällä hetkellä metsiä hoitorästejä noin 1,6 miljoonaa hehtaaria kaiken kaikkiaan. Tästä noin puolet on nuorten metsien ensiharvennusrästejä. Ja nämä on hyviä lähteitä myös sitten puuenergialle. Eli kun me tehdään tämmöinen ensiharvennus, se tukee lähialueen taloutta, parantaa jäävän puuston kasvua. Ja sitten korvataan täällä paikallisella voimalaitoksella se polttoaine ja sitten vielä tuhka voidaan palauttaa. No niin, tässä vaiheessa puheenjohtaja astuu lavaalle, 4 minuuttia eli aikaa, pienvesivoimayhdistyksen vuoro. Liikenteeseenkin tarvetaan. Kiitos. Hyvää huomenta, Väänäsen Pekka, ja mä tuun tuosta Askolasta. Mä omistan veljeni kanssa semmoisen Vakkola Voima Oy-nimisen vesivoimayhtiön, pienvesivoimayhtiön, ja siihen liittyen kolme eri voimalaitosta. Kuinka moni teistä on katsonut yhteisvastuukeräyksen kampanjamainoksen, jossa on semmoinen pienvesivoimalaitos ja Joosua poika perho kalastaa Perhonjoella? Käykääs katsomassa nyt. Joo, siellä joku käsi nousee. Kiitos. Siinä on vähän niin kuin semmoinen sama fiilis, mitä siellä meidän paikoissa, että ne on vanhoja rakennettuja kulttuuriympäristöjä, jossa on käytännössä ollut keskiajalta lähtien jo pienvesivoimalaitos.
Ja mä oon myllärin poika, sahurin poika ja kasvanut semmoisessa ympäristössä. Ja mun mielestä ne laitokset sopii niihin miljöisiin enemmän kuin, tai ne on, kuuluu sinne niin kuin niiden pitäisi kuuluakin. Ja pidetään niistä huolta ja tehdään niitä jopa jossain määrin vielä lisää. Se on niin kuin mun viesti tässä. Ja minkä takia? Sen takia, että esimerkiksi tuommoisella yhden kilowattitunnin tai 1000 kilowattitunnin pienvesivoimalaitoksella niin tehdään vuodessa noin 5 gigawattituntia energiaa, mitä meidän laitokset yhteensä esimerkiksi vuodessa tuottaa. Ja tällä vähennetään, mitä tuossa Raimo alustuksessa puhui, niin sitä hiilidioksidipäästöjä konkreettisesti 400 tonnia vuodessa. Eli tuommoisella yhdellä gigawattitunnilla. Ja siitähän tässä on kyse. Ja rikkidioksidipäästöjä 2,6 tonnilla. Sitten otetaan seuraava dia. Kääntyykö se tuosta? Joo. Eli tuossa Raimo sanoi, että 220 laitosta, millä on suurin piirtein jo se määrä, tuossa on eri lähde mulla, niin käytännössä uusiutuvaa energiaa on siis vielä otettavana. Meillä on ollut historiassa noin 4000 myllyä. Siellä on erittäin paljon käyttämättömiä myllypatoja, käyttämättömiä käytöstä poistettuja laitoksia. Ja nyt kun lähdetään siitä, että koskivoima on ikuista voimaa, sillä jolla on vesiluvan oikeus, vesilupaa, niin on oikeus rakentaa se voimalaitos uudestaan sinne. Ja sitä kautta aika pieniin toimenpiteen saataisiin vielä lisää tähän maahan tätä voimaa. Ja sitten yksi huolenaihe on mulla se, että näistä yli puolet näistä laitoksista on tosi vanhoja. Niin kuin meidänkin laitokset, niin kaikki on sieltä 1900-luvun alkupuolelta, milloin ne on siirretty niin kuin sähkön tuotantoon. Toki, niin kuin sanoin, ne on ollut sieltä keskiajalta jo voimassa. Ja sen vuoksi heitän tuossa luvun, että alle megawatin tasoisia laitoksia, niin meillä on saatavissa, otettavissa energiaa, niin noin 1000 kilowattituntia vuodessa lisää. Ja sitten eli minivesivoimaa ja pienvesivoimaa, joka on 1–10 megawattituntia, niin noin 392 gigawattituntia, eli niitä isompia laitoksia. Ja käytännössä se potentiaali on noissa vanhoissa laitoksissa ja vanhoissa padoissa myllyissä, eli sinänsä uutta energiaa, uusia mylläyksiä sinne koskeen ei tarvitse tehdä, mutta pidettäisiin huolta niistä vanhoista olemassa olevista laitoksista, jotta meillä se kulttuurihistoria kaunissa rakennetuissa ympäristössä säilyy ja voidaan niillä vanhoillakin laitoksilla vielä jatkossakin tehdä energiaa. Eli paljon käyttämättömiä laitoksia, joihin vaan kone sisälle. Kiitoksia ja keskustellaan sitten tuolla tauolla lisää mielellä. Kiitos. Ja seuraavaksi Suomen biokaasuyhdistys. Aha, täällä on järjestys eri, eli Lähienergialiitto, anteeksi. Kun tuon tänne esityskoneen, niin sitten pystyy määrittämään myös järjestystä. Jep. Mä tässä omassa osuudessani tartun sellaiseen se asiaan, että tämä energiajärjestelmä on tässä muuttumassa. Ja se muutos tarkoittaa sitä, että tämä nykyinen järjestys ja nämä nykyiset toimijat niin muuttuu kovasti. Ja tämä siirtyy paljon joustavammaksi joka kohdassa tätä energiajärjestelmää sekä tuotannossa, jakelussa että siirrossa sekä kuluttamisessa. Ja nyt tämä nykyinen regulaatio ei oikein siihen anna mahdollisuuksia. Ja meidän mielestä se tärkein pointti on siinä, että ensimmäinen asia on, että kun lähdetään tekemään sen mitään muuta, niin on se, että mahdollistetaan tämä energiajärjestelmä ja markkinan muuttuminen niin, että sinne pääsee uusia toimijoita niin, että me saadaan uusia palveluita ja uutta liiketoimintaa ja se, että kuluttajat kaikissa muodoissaan pystyvät osallistumaan tähän muutokseen. Seuraava asia tietenkin, mikä on merkittävä, on lämmitys, että miten siihen puututaan. Lähienergialiittohan katsoo tätä asiaa niin kuin teknologian neutraalisti, jos haluaa sanoa, että mehän ei tehdä sitä valintaa, sitä, millä se lämmitys tehdään, vaan me ollaan sitä mieltä, että niin kuin kaikki puhtaat ratkaisut on hyviä. Mutta tässä kohtaa voidaan muistuttaa siitä, että kun puhuttiin äsken noista biopolttoaineista, niin yksi huomio on varmasti se, että
joita suunnitelmia on sitä, että käytetään biopolttoainetta lämmittämiseen. No se ei taida olla maailman fiksuin temppu, että se kannattaa laittaa sinne liikenteeseen, missä se on paljon hyödyllisempää. Toinen on sitten se, että tämä lämmitys, niin kuin kaikki tietää, että se on suuri päästölähde, niin sitä pitää vähän lähteä vähän tiukemmin ohjaamaan. Liikenne on tärkeä asia. Nyt me jonkun verran harjaa toivottavasti paikkaan siitä, mutta pointtihan on aika paljon siinä, että nyt on aika paljon keskustelua siitä, että onko se joku yksittäinen tekijä, millä se liikenteen päästöt saadaan puhdistumaan, mutta oikein lähestymistapahan on se, että meidän täytyy saada vain tavarat ja ihmiset liikkumaan. Ja siihen tarvitaan monenlaisia toimenpiteitä, jotka liittyy niin kuin kaikki siihen, että millä konstilla me saadaan sitä tehokkaammaksi, millä konstilla me saadaan suoritteita vähemmän, millä me saadaan tehokkaampia liikuttamisvälineitä ja se, että mikä niin kuin kestävä tai puhdas polttoaine tai energialähde sopii mihinkin liikuttamisen muotoon. Kuten asiat muuttuu, niin yksi asiahan on varmaan se, että sähkön rooli tulee muuttumaan ja se tulee tarkoittamaan sitä, että nykyinen energiaverotus, joka tekee omia temppuja, niin se ei varmaan ole välttämättä ihan se toimivin ratkaisu siihen, että me halutaan niin kuin tämä kokonaisuus toimii niin, että meillä on valtio, joka pyörittää jotain asioita. Ja sitten viimeisenä asiana haluaisin nostaa esiin se, että julkinen valta, niin siellä olisi aika hyvä mahdollisuus kannustaa näitä tämän alan yrityksiä tähän muutoksen läpivientiin sillä, että meidän kotimarkkinat pitäisi saada toimimaan paljon tehokkaammin ja nopeammin ja hyödyntää näissä julkisissa hankinnoissa niin kuin kaikki mahdolliset konstit siitä, että nämä suomalaiset alan nykyiset ja tulevat toimijat pystyvät toimimaan täällä kotimarkkinoillakin paljon paremmin niin, että se kannustaisi vientiin. Kiitos. No niin, ja nyt sitten biokaasuyhdistyksen hissipuhe. Kiitoksia ja kiitoksia kaikille teille kuulijoille ja myöskin siellä linjojen päässä. Tämä on tärkeä tilaisuus ja hienoa, että tämä saatiin järjestettyä. Mun nimi on Anna Virolainen-Hynnä, mä oon Suomen biokaasuyhdistyksen toiminnanjohtaja. Suomen biokaasuyhdistyshän edustaa erikokoisia pieniä ja suuria toimijoita biokaasusektorilla. Eli ollaan sikäli monipuolinen toimija. Biokaasua on tuotettu Suomessa jo vuosikymmeniä, erityisesti jäteveden puhdistamoiden yhteydessä, mutta siitä huolimatta biokaasun tuotantomäärät on tosi pieniä. Ja ala on ikään kuin odottanut sitä omaa läpimurtoaan. Ja nyt sitten viime vuosina biokaasu on alkanut kiinnostamaan entistä enemmän eri toimijoita. Ja syythän siihen on ihan yksinkertaisesti se, että biokaasu tarjoaa paljon tällaisia win-win-ratkaisuja. Mutta ylipäätänsä biokaasu on tämmöinen kansallinen ja jopa paikallinen ratkaisu vastata näihin globaaleihin megatrendeihin ja ympäristökriiseihin, joita on esimerkiksi tietenkin ilmastonmuutos, luonnonvarojen tehokas hyödyntäminen ja myöskin muuttuva ruoantuotanto. Ja tässä on listattuna näitä eri tekijöitä, eli kaiken kaikkiaan biokaasussa on paljon järkeä. Tällä hetkellä Suomessa on noin 7000 kaasuautoa. Ja kasvukäyrät on ollut huimia, mutta luku on toki vielä tosi maltillinen. Kaasuautoja voisi olla Suomessa enemmänkin. Tässä on esitetty lukuja, mitä on annettu ILMO 45-raportissa. Eli noin 130 000 henkilökaasuautoa ja 6 000 raskasta kaasuautoa voisi olla vuonna 2030. Ja tämä on myöskin biokaasuyhdistyksen mielestä kyllä realistista, jos tarkastellaan kysyntää ja sitten tarkastellaan sitä, että onko se niin kuin tuotantomäärän kasvattaminen mahdollista. Ja meidän mielestä se on mahdollista. Kansallisessa ilmasto- ja energiastrategiassahan on asetettu biokaasu- tai kaasuautojen lukumääräksi 50 000. Eli siinäkin on kyllä paljon kasvattamisen varaa.
Siis myöskin kun ajatellaan käyttöä, niin siis biokaasua voidaan käyttää liikennekäytössä, mutta myöskin tietenkin energiantuotantoon, sähköntuotantoon, lämmöntuotantoon. Mutta tänään mä haluan erityisesti puhua liikennekäytöstä, koska se on se potentiaali. Tämä diagrammi tässä kertoo, että mikä on nykytila biokaasun tuotannossa, 1 terawattitunti. Lisäämällä maatalouden sivuvirtojen ja jätteiden hyödyntämistä se voitaisiin suhteellisen helposti 10-kertaistaa, 10 terawattituntia, jos näin halutaan. Ja tämä on kiinni siis haluamisesta, tavoitteiden asettamisesta, mutta myöskin määrätietoisesta tekemisestä, johon me uskotaan, että tämmöinen kansallinen biokaasustrategia ja toimintaohjelma auttaisi. Ja tämä työ olisi tärkeää aloittaa mahdollisimman pian, koska nyt on meneillään paljon eri lainsäädäntöhankkeita ja tulevina vuosina, ehkä lähikuukausina aloitetaan jo uusia valmisteluita, esimerkiksi energia- ja liikenneverotuksen muutoksen osalta. Kiitos. Ja sitten Suomen lämpöpumppuyhdistys Sulpu. Joo, hyvät kansanedustajat ja kuulijat. Mä oon Jussi Hirvonen ja Suomen lämpöpumppuyhdistyksestä. Ja otsake on ei ole ihan mun keksimä, mutta oli pari päivää sitten tuossa tilaisuudessa, niin sopii mun mielestä hyvin, että fossiilimöhkäleistä eroon lämpöpumpuilla. Raimo Lovia esittikin ton käyrän tuossa, joka on tietysti tärkein. Me lähestytään 1 000 000 lämpöpumppua. Siellä on nyt 4 miljardia lämpöpumppuinvestointia, pääasiassa kuluttajien tekemiä. Jos niin kuin kiinnostaa tietää, mitä se on 2030, joka on niin kuin se kiinnostava luku mullekin vaan, niin me ollaan 1,7 miljoonassa pumpussa ja investoinnit noin 12 miljardia. Ja toi painavampi pää sieltä sitten rupeaa isompi pumppupää kasvamaan. Lämpöpumput on ollut tämmöinen huima menestystarina. Me ollaan tällä hetkellä 15% Suomen lämmön tuotannosta, 10 terawattituntia, ei enää mitään harrastelua. Ja se on uusiutuvan energian käyttöä ja hukkalämpöjen käyttöä pääasiassa. Tärkeintä on, että lämpöpumppu on teknologia lämmön ja sähkön välillä, eli me tarjotaan mahtavat vaihtoehdot kysyntäjoustoon ja lämmön varastointiratkaisuihin. Muistan, että ollaan hyvin kotimaista, 70% vähintään projektissa liittyy, työllistetään paljon pienyritysvetosta. Potentiaalia on todella niin kuin paljon. Öljylämmitys pitäisi nyt Suomessakin saada mahdollisimman nopeasti pois. Siellä on 4 terawattituntia. Kerrostalojen poistoilma on yhtä iso. Sitten siellä on ihan tietysti kaukolämmön korvaaminen ja tuottaminen, teollisuus mukana. Tätä kysymystä voi aina miettiä, ajako tuo dumpperi tuonne Helsingin voimalaitokselle, vaan laittaa tuommoinen 1 poistoilmalämpöpumppu katolle, ja sama vaikutus hiilidioksidipäästöjen kannalta. Ainoa ongelma on, että liiketoiminta on niin kuin ristikkäistä, että toinen haluaa myydä kilowattituntia ja toinen haluaa säästää. Eli nämä liiketoimintamallit pitää saada yhtymään, että investoinnit lähtee myös energiayhtiö päässä liikkeelle. Energiayhtiölle pitää saada intressi säästää energiaa. Miten se tapahtuu, niin sitä voi miettiä. Käyrät saadaan jyrkemmäksi ja kuluttajat näitä investoi pääasiassa, tai kuka tahansa investoi, fossiilisen energialla pitää saada lisää verotusta. Siis se täytyy niin kuin yksinkertaisesti hyväksyä. Sosiaaliset ratkaisut pitää tehdä tuilla. Ranskan malli on tällä hetkellä hyvä. Kotitalousvähennys on erittäin tehokas. Se voitaisiin olla ihan niin kuin tulevaisuudessa kohdentaa uusiutuva energia omaan tuotantoon. Muista, että se oma tuotanto on myös lämmön tuotanto, ei pelkkä sähkön tuotanto. Sitten on nämä liiketoimintamallien kehittämiset ja sitten on nämä lupa-asiat. Siellä on ihan naurettavuuksia vielä kuntatasolla, niin kuin tämmöisessä porareikaluvissa ja tämän tyyppisissä asioissa, että ne pitää saada oikaistua, että sieltä ne kunnan niin kuin virkamiehet saadaan toimimaan edes ympäristöministeriön ohjeistuksen mukaisesti. Tässä on
uutispoimintoja ja vähän keskusteluaiheita, joita voi sitten miettiä myöhemmin. Mutta kiitoksia puheenvuorosta. Ja sitten vielä Suomen tuulivoimayhdistys. Yes. Kiitos minunkin puolestani kaikille paikalle tulleille ja siellä striimausta katsoville. Olen tosiaan Anni Mikkonen Suomen tuulivoimayhdistyksestä ja koska meidän puheenjohtaja on tiukkana eikä kohtele esimiestään yhtään sen höllemmin kuin muitakaan, niin mennään äkkiä asiaan. Eli ihan nopeasti, miksi sitä tuulivoimaa? Se on varmaan kaikille jo selvää, että ilmastonmuutosta torjutaan käyttämällä uusiutuvia, korvaamalla tuulivoimalla fossiilisia polttoaineita. Mutta lisäksi tämä tuo myös paljon kuntiin ja paikallisesti hyviä asioita, kuten kiinteistöveroja. Tuossa näkyy 2018 vuodelta isoimmat tuulivoimakiinteistöveron saajat. Ja 70% elinkaaren työpaikoista on huollossa ja kunnossapidossa, jotka tapahtuu aika paikallisesti. No, markkinaehtoinen tuulivoimarakentaminen on jo täällä, niin kuin Raimonkin esityksessä nähtiin. Tällä hetkellä on rakenteilla sen verran tuulivoimaa ilman valtion tukea, että sillä saadaan noin 1,7 terawattitunnin vuosituotanto aikaiseksi. Viime vuonnahan tuulivoimalla tuotettiin lähes 6 terawattituntia sähköä, eli siihen tulee melko roima lisäys nyt. Tätä teknologian kehitys on ollut valtavan nopeata. Sitä on hirvittävän vaikea missään skenaarioissa arvioida. Et esimerkiksi nyt, kun tuli tämä uusi PITCO-raportti, niin siellä ei ole osattu huomioida sitä, että miten nopeasti meidän teknologia kehittyy selvästikään, koska PITCOssahan arvioitiin, että 2030 tuulivoimaa olisi vähän yli 10 terawattituntia Suomessa. Ja meillä itse asiassa tulee olemaan toi melkein lailla jo 20-luvun alkupuolella, koska nyt on 6 terawattituntia, 1,7 terawattitunnin estää rakenteilla, ja sitten vielä tiedetään tuotantotuen kilpailutuksesta. Kaikki voittavat hankkeet tulee olemaan tuulivoimaa, koska muista ei jätetty sinne tarjouksia. No, tässä näkyy, että kuinka meidän tuotantomäärät on kasvanut yhden voimaloitten omistajan hankkeessa. Eli tämä selittää sitä, että minkä takia ne tuotantokustannukset on laskenut. Investointikustannus on about sama, mutta tuotanto on kasvanut valtavasti teknologiakehityksen myötä. Myös International Energy Agency arvioi, että Euroopan laajuudessa tuulivoimasta tulee kaikkein merkittävin sähköntuotantomuoto jo vuonna 2027. Eli koko EU-laajuudessa tuulivoima on iso juttu. Suomessa, niin kuin nähtiin Raimon esityksestä, niin se ei vielä ole niin iso juttu, mutta se on kasvamassa. Nämä luvut te näitte jo Raimon esityksessä, niin mennään heti seuraavaan kalvoon. Eli mitä tässä pitäisi nyt tehdä? Se on kuultu, että markkinaehtoisesti pystytään jo rakentamaan, mutta jonkinlaista työntöapua silti tarvitaan. Eli pitäisi asettaa kunnianhimoisia tavoitteita päästövähennyksille ja uusiutuville energioille. Näitä tavoitteita pitäisi seurata tarkasti ja katsoa, että ne saavutetaan. Ja jos näyttää, että ei olla oikealla polulla, niin sitten tehdä toimenpiteitä sen eteen, että niihin tavoitteisiin päästään. Tärkein asia on se, että päästökauppaa vahvistettaisiin. Suomi on EU-puheenjohtajamaa syksyllä, siihen pitää panostaa, että oikeasti päästölle tulee hinta. Lisäksi tarvitaan siirtoyhteyksiä Suomen sisällä ja Suomesta muihin maihin, jotta markkina toimii kunnolla. Erityisesti merituulivoima kehittyvänä tuotantomuotona tarvitsee lisäapuja, jos sitä halutaan Suomeen saada. Ja sitten tosiaan korostan vielä, että yksin markkinavoimien harteille tätä ei voi jättää, eli hallituksella on kyllä tehtävää. Kiitos.